Taustatahasta. Tässä näette, kuinka pienellä kirvellä pystyy tehokkaasti toimimaan. Ukot jaksaa heilua vielä. Hyvin jaksaa. On tämä upeata kesäteatteria, kuulkaa, on tämä niin kerrassaan. Siellä lähtee jo säärisiteetkin liikenteeseen. Mutta eipä se haittaa. Mitäpä isännälle mies? Vielä rintää virtaa. Vielä yksi paitti ja sielläkin annetaan tilaa lisää toisille aseille. Sieltä lähti ase pois käsistä. Niitä köniä, köniä, kerta kaikkia köniä nyt loppuun. Turpaan vaan. Paina. Hyvä, hyvä, hyvä.